Hurrikaani TV aamujäällä Markus Poukkula. Tammikuun viimeinen kotipeli edessä ja perjantai, mitkä on fiilikset? Hyvät fiilikset. Me pelataan jo kolmas peli viikossa ja Kalpaa vastaan. Ja en ole aika tiukkoja pelejä ja hampaan kolossa on, vaikka viimeksi voitettiinkin, niin enemmän me ollaan varmaan Kalpaa vastaan tällä kohdalla hävitty, että kyllä on näytöhaluja. Tosiaan tuttu vastus 8 päivän sisään, kolmannen kerran Kalpa vastassa. Millä aseilla Kalpa kaatuu tänään? No me karvataan aggressiivisesti, ei kannata niitä tehdä sitä jätöä liikaa ja päästä liikaa niinku kontrolloimaan kiekkoa ja hallitsee sitä kautta peliä, että me tapetaan se heti alkuun. Ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos. Mulla olisi vielä yksi juttu. No niin. Jos on tästä henkilöstä mitään havaintoja kellään, niin voi ottaa yhteyttä tänne Jypin toimistoon.